paperwork. Worse every year. You know, I chew up more pencils. Too much, too much. There's gotta be an answer. Ja sydämellisesti tervetuloa jälleen Jean Mancini-podcastin pariin. Minun nimeni on Jean ja mukana on, niin kuin aina, Mancini. Terve. Tämä ohjelma ei olisi varmaan Jean Mancini, jos Mancini ei olisi mukana näissä jutuissa. Joo, nimenomaan. Ihan ensiksi taas käydään läpi näitä tällaisia kodinhoidollisia asioita. Eli meillä on IG-sivut, meillä on Facebook-sivut. Käykää tykkäämässä niistä, fanittakaa, seuratkaa. Niistä saatte jo etukäteen itse asiassa vinkkejä siitä, että kuka mahtaa olla meidän seuraava vieras tässä ohjelmassa. Juuri näin. Eli Jean Mancini löytyy Facebookista, Instagramista ja ennen kaikkea, kun kuuntelet tätä nyt, niin YouTubesta. Mutta kuka meillä on tänään vieraana? Meidän tämän päivän vieras on tuttu 12 diktaattoria -ohjelmasta. Yle Puheen tämmöinen, missä käsitellään, löytyy siis Areenasta kaikki jaksot, ja missä käydään eri maiden erilaisia diktaattoreja, heidän tarinaa ja sen maan niin kuin, tarinaa läpi. Esimerkiksi mun mielestä just tämä Hannu Pesonen, tämä toimittaja, tietokirjailija, niin hän oli näissä enemmän just näissä Afrikan maiden tällaisissa diktaattoreissa niin hyvin asiantuntevana ja lähes joka Afrikan maan diktaattoria käsittelevässä jaksossa oli pari jaksoa, missä olisi joku muukin. Mutta mua kiinnostaa kyllä se, että hän on ollut just siihen aikaan, kun, eli ei välttämättä niin kauankaan aikaa sitten, 30 vuotta sitten esimerkiksi, kun on ollut vielä tällaisia vekkuleita kuin Bokassa, Mobutu, Gaddafi oli vielä 15 vuotta sitten vallassa oikein pysyvästi, Big Daddy, Idi Amin, tällaisia vekkuleita, ja olisi niin kuin erittäin kiva kuulla, että millaista se niin kuin toimittajan työn on ollut siellä, niin kuin asemapaikkana, vaikka joku Bangui siihen aikaan. Kyllä, kyllä. Ja tällä päivän vieraalla Hannu Pesosella on mielenkiintoinen ansioluettelo muutenkin, että hän on toiminut siis ulkomaan toimittajana, tietokirjailijana, raportoinut yli 40 vuoden ajan 80 sota- ja kriisikatastrofialueelta ja kirjoittanut yli 3000 artikkelia ulkomaalta. Hän lähetti meille sen CV, mikä oli pitkä, kun mun epäonnistuneiden asioiden lista, niin siinä kyllä selvisi, että hän on niin kuin ihan nuorena pojan koltiaisena jo lähtenyt niin kuin maailmalle, ja hänellä on kuitenkin pitkä avioliitto takana ja lapsenlapsiakin jo ja tälleen, niin pitää ihan kysyä, että miten hän on tässäkin onnistunut, vai onko se siinä se salaisuus, kun on ollut paljon pois kotoa. Joo, tätä CVtä kun lueskelen, niin tämä vaan lista jatkuu ja jatkuu, eikä loppua näy. Eikä sitten taida rajoittua pelkästään tuon Afrikkaan, mitä katsottiin, niin hän on muun muassa ollut Kambodžassa ja Thaimaassa. Ilmeisesti oli myös Lähi-idän tämmöinen ensimmäinen kirjeenvaihtaja. Ja tehnyt ihan niin kuin, taisi olla Lähi-idän ensimmäinen MTVn kirjeenvaihtaja, muistaakseni sanoi silloin, kun juteltiin puhelimessa. Mutta kohta saadaan näistä asioista enemmän selvää. Ja sitten tämmöinen oli kanssa, koska mulle tuli vähän yllättäenä tämä, että hän on myös niin kuin tosiaan ollut muissakin, periaatteessa Aasian maissa kanssa, eikä vaan Afrikassa, koska tässä diktaattorit ohjelmasarjassa käsiteltiin myös eri Aasian maissa vaikuttaneita diktaattoreita, niin kuin Maoa, Ferdinand Marcosia, Pol Pottia, niin tässä oli just esimerkiksi Kambodžan tämä veli numero 1 Pol Pot, niin hän on esimerkiksi ollut itse Kambodžassa Pol Potin viimeisinä päivinä 98, eli ihan mielenkiintoista. Tällainenkin voisi olla semmoinen, mikä tulee kysymykseen, jos aika riittää. Eli summa summarum päivän vieras Hannu Pesonen. Varmasti häneltä löytyy tuhansia tarinoita ympäri maailmaa ja tuhansia kokemuksia, kertomuksia ja toivottavasti päästään niihin käsiksi. Mutta otetaanko Hannu Pesonen langan päähän? Otetaan. Hannu Pesonen, jos haluaisit, että sinua tituleerataan yhdellä sanalla, niin mikä se sana olisi? Ihminen. Siitä mä pidän kiinni. Ihminen Hannu Pesonen, tervetuloa tänne Jean Mancini-ohjelmaan. Miten voit? Kiitos oikein hyvin. Kesä on ollut kaunis ja vaikka vähän erilainen kesä, mutta erilaisuus on tietyllä tavalla rikkauskin. No niin, tervetuloa myös omasta puolestani. Eli annoit vähän ymmärtää, että erilainen kesä, eli varmaan viittaat koronaan ja oot ulkomailla ollut paljon toimittajana, niin millainen tämä korona on sulle näyttäytynyt millaisena?
No se on näyttäytynyt juuri siten, että kun mun päätyöni on viimeisen reilun 40 vuoden aikana ollut nimenomaan olla matkustaa ulkomaille, niin mahdollisuudet on ollut aika vähäisiä, eikä halukaan niin kauhean suuri, että mä olin oikeastaan ensimmäisen kerran sitten viime marraskuun, niin tuossa nyt kesäkuun puolivälistä heinäkuun alkuun tällaisella työmatkalla Italiassa, ja se oli kyllä niin kuin ehkäpä dramaattisellakin tavalla hyvin erilainen matka kuin mitä oikeastaan mikään matka, mitä olen aiemmin tehnyt. Pystytkö jatkaa tätä vielä vähän, että millä tavalla? No joo, pystyn ja jo ihan lähtiessäkin, niin kun nyt noita maailman lentokenttiä on tullut käytyä läpi, ja yleensä se on tämä meidän kotokenttä Helsinki-Vantaa, josta liikkeelle lähdetään, niin en mä kyllä koskaan ole nähnyt sellaisena kuin nyt. Eli tämä oli vielä siis kesäkuun puolivälissä, jolloin hallittujen maiden lista oli varsin vähäinen, ja kaikki oli tyhjää aavemaista. Yksi apteekki mainosti käsidesejä ja toisista sai jotain kolaa, ja sitten oli vielä pieni tämmöinen taskukirjakioski suklaapatukoineen. Ja sitten kaiken tämän keskellä vaelsi semmoisia muutamia harvoja haamuja maskit kasvoillaan. Ja tämä lähtevien lentojen taulu, joka normaalisti näyttää ne parin seuraavan tunnin lennot, niin se katkesi jo tylysti puoliväliin, ja siinä oli koko päivän lennot. Et kyllä se oli niin semmoinen tunne, että ajattelin, että tämä on historiallinen hetki. Missä päin Italiaa kävit tämän työkeikan tekemässä? Mä olin paljon tuonne etelään tuosta Roomasta etelään, eli Roomasta etelään alkuun ja siitä jatkoon tuonne etelämäksi. Italiahan on myöskin paikka, vaikka se oli ihan oikeutetustikin kutsuttiin tämän Euroopan koronapainajaiseksi tämän alkutalven ja kevään aikana, niin se olisi kuitenkin jännällä tavalla paljon sellaisia taskuja, jossa ei oikeastaan koronaa esiintynyt ollenkaan koko aikana. Joo, ihan totta. Mä olin yhteydessä tuossa puolitoista kuukautta sitten tuohon jalkapallolle Perparim Hetemoihin, joka asuu tuolla Beneventossa. Niin mä katsoin tuolta Johns Hopkins yliopiston sivuilta, niin siellä on ollut tosi vähän koronatapauksia yleisesti. Ja sitten taas kun miettii jotain Emilia-Romanian aluetta tuolla pohjoisemmassa, niin ne on niin kuin ihan eri maailmoista ne tilanteet siellä tämän koronan osalta. Joo, Beneventohan on siinä Napolin lähettyvillä. Joo. Mä olin Napolissa, joka on mun mielikaupunkieni maailmassa kaikki ne kaukaisuuksineen. Sielläkin on ollut hyvin vähän, ja sitten poikkesin esimerkiksi Caprilla, niin Caprilla on ollut koko tämän epidemian aikana tasan yksi tartunta, joka on ulkopuolisten tuoma. Ja toisaalta sen hinta on sitten ollut se, että koko saari on ollut melkein suljettu sisätiloihin. Vanhat ystävät siellä kertoi, että miten tavattoman kaunis kevät oli, ja sitä saattoi ihailla sitten kiikarilla rantoja, jotka oli täysin tyhjiä. Ja kyllähän se semmoista aika epänormaalia elämää tietyllä tavalla oli. Mutta toisaalta mulle tuli myöskin mieleen siellä tämä matkan näki, että sekä Saksassa, että jossa tein näitä välilaskuja ja yövyin, että se näki, että miten täysin eri tavalla just näihin paljon puhuttuihin maskeihin suhtauduttiin, että siellähän ne pistettiin aina sit uskollisesti kasvoille, kun mentiin kauppoihin, apteekkeihin, busseihin tai mihin tahansa julkisiin tiloihin. Ja mulle tuli mieleen tämä meidän pikavauhtiin tilattu kasvomaskiselvitys, niin, jonka terveysministeriö tilasi. Siinähän perusteltiin, yhtenä perusteella todettiin, että maskien käyttö on suomalaisille kulttuurisesti niin vaikeaa ja vierasta, ettei se onnistu millään suomalaisille. Mä jo silloin ajattelin, että toisaalta senhän piti olla tieteellinen selvitys, ja toisaalta sitten esitellään perusteeksi tämmöisiä ylimielisiä älykkyyttä vähättäviä väitteitä, joilla ei kuitenkaan esitä minkään valtakunnan perusteita. Ja siellä ei se maskien pitäminen italialaisillekaan ollut ennen koronakriisiä mitenkään kulttuurisesti tuttua, mutta oikein hyvin näytti sen oppineen. Mutta ehkä Italiasta onkin sitten meidän STM-mielestä oppivaisempia kuin suomalaiset. Millä tavalla muilla tavoilla tämä korona on nyt vaikuttanut sun ajattelumaailmaa, vai onko se tuonut mitään uutta sinne? No kyllä se on siinä mielessä vaikuttanut, että se on taas ollut tämmöinen peiliin katsomisen paikka, että ei mikään ole itsestäänselvyys. Että me ollaan eletty tavallaan niin kuin ihan älyttömän helppoa aikaa.
että sanotaan viimeiset muutama kymmenen vuotta, niin onhan ne niin kuin tämän ihmiskunnan ja Suomenkin historian mittapuissa ollut semmoista hyvin, hyvin helppoa ja rauhallista kautta, jolloin jo ihan se, että tämmöinen asia, niin kuin, tämmöinen virustauti niin kuin hätkähdyttää näin pahasti, niin se jo kertoo mun mielestä siitä, että miten hyvin meillä on ollut tähän asti. Vaikka taudit on kuulunut maailmankuvaan siitä lähtien, kun ihmisiä on ollut olemassa ja ne on ollut aina niin kuin ikään kuin rinnalla kulkeva itsestäänselvyys, niin tämä itsestäänselvyys on jotenkin niin kuin hämärtynyt ja kadonnut tästä. Että kyllähän se itsellekin, vaikka tässä nyt järkevästi ja oppineesti yrittää tätä analysoida, niin ihan samalla tavalla se itseäänkin vaikuttaa. Niin Hannu, sä oot ollut todella paljon tuolla Afrikan päässä erityisesti ulkomaan toimittajana, niin huolettaako sua nimenomaan vaikka Afrikan maiden tilanne tämän koronan suhteen? Siellä taitaa olla kuitenkin vähän erilaista terveydenhoito, infra sen suhteen, tietämyskin. Joo, kyllä siinä mielessä, että Afrikan terveydenhoitojärjestelmä, kyllähän se on niin tosi, tosi hauras ja haavoittuvainen. Ei siihen tarvita tämmöistä koronakriisiä, joka sen niin sortaisi sitten polvilleen, jos jotain tapahtuu. Ja ennen tätä koronakriisiä, niin Afrikassa oli kai kaksi tämmöistä paikkaa, jossa pystyttiin edes tutkimaan ja testaamaan, että onko koronaviruksia olemassa. Toinen oli Etelä-Afrikassa ja toinen Senegalissa, Dakarissa. Okay. Nyt niitä on jonkin verran enemmän, mutta sehän ei sitä perustilannetta muuta miksikään. Ja mä oletan, että Afrikassa nyt varmasti yksi ihan varma asia on todella, että ei näitä kovin pieneen vaivaa lähdetä tuonne minnekään lääkärille valittelemaankaan näitä. Kun ajattelee sen verran tuolla noilla Afrikan maanteilla ja syrjäseuduilla auton kattoa vastaan pomppineena, niin tiedän, että ne etäisyydet on usein niin pitkiä, että lähdetään ihan viime hädässä jonnekin. Vaikka tämmöinen yleistäminen, että afrikkalaiset ja eurooppalaiset niin, ja muut. Niin. Mä vähän vierastan sitä, mutta on siinä se perä, että afrikkalaiset kyllä noin yleisesti ottaen on kyllä tosi sitkeitä ja karaistuneita. Että heillä on jo ihan se peruselämä monellakin, varsinkin syrjäseuduilla, maalla, slummeissa, sen verran kovaa, että tämmöinen pieni vaiva, pieni kuume tai joku kurkkukin, kun se otetaan sellaisena kuin on. Et siinä mielessä kaikki nämä tilastot tulee jatkuvasti näyttämään, ne näyttää nyt ja ne tulee varmaan jatkossakin näyttämään ihan toisenlaisia lukuja kuin mitä se todellisuus siellä niin, on. Totta kai, kun ei ole sitä testausta tai niin paljon ja muutenkaan sitä arsenaalia sen suhteen. Sä tulit ehkä suurelle yleisölle, Hannu, viime aikoina tutuksi tästä Yle Puheen 12 diktaattori-ohjelmasarjasta, missä käsiteltiin eri maanosien maissa vaikuttaneita hirmuvaltioita, ja sä olit lähinnä näissä Afrikan maiden diktaattorin osalta niin asiantuntijana muun muassa just Keski-Afrikan tasavaltaa, missä oli Bokassa tai Zaire, Mobutun Zaire, niin mikä sai sut aikanaan ryhtymään toimittajaksi ja erityisesti ulkomaan toimittajaksi? No kyllä se varmaan on niin kuin mä oon määritellyt, että uteliaisuus on ehkä mun kauneimpia luonteenpiirteitä, niin se, varmasti se vaikutti, että mä olin pienestä pitäen jo hyvin innostunut historiasta ja sitten myöskin tämmöistä kaukaisista maista. Ja Afrikkahan nyt oli sanotaan tuossa 60-luvun kundille, koulupojalle, hyvin kaukainen paikka ja 70-luvulla vielä edelleenkin. Että kyllä se oli tällainen yhdistelmä uteliaisuutta, seikkailun halua ja sitten myöskin halua kirjoittaa ja kysellä näistä asioista, niin se varmaan vaikutti sen siihen. Ja mä tavallaan niin kuin liuun sinne Afrikkaan, että mä olen alun perin, tai ensimmäinen tämä alue, jossa mä olen ollut ja toiminut, niin oli Lähi-itä. Että mä olin Lähi-idän kirjeenvaihtajana 80-luvun alkupuolella. Ja asuin Kairossa ja sitä ennen sitten vielä puolitoista vuotta näissä meidän YK-joukoissa sekä Siinailla että Golanilla. Tämä oli tämmöinen liukuma ja Kairosta käsin mä sitten pääsin vihdoinkin tuonne varsinaiseen Afrikkaan ja sitten palasin sinne vuonna 1987 kirjeenvaihtajaksi.
Mitä esimerkiksi, kun lähdit ensimmäistä kertaa kirjeenvaihtajaksi, niin millaisia vaatimuksia siinä oli muuta kuin uteliaisuus? Hyvä kysymys. Joo, kyllä siinä varmasti vaadittiin jonkin verran kykyä kirjoittaa, mutta maailma oli jo silloin 80-luvulla kuitenkin aika erilainen siinä mielessä, että tietoa tuommoista kaukaisemmista maista oli paljon, paljon vaikeampi saada kuin tänä päivänä. Tänä päivänähän mun mielestä varmaan koskaan on niin helppo saada niin nopeasti tietoa kuin mitä nyt on. Mutta silloin jo pelkkä se, että nuori mies sanoi, että minä menen Afrikkaan tai Lähi-itään kirjeenvaihtajaksi ja oon siellä. Ja pelkkä se olemassaolo siellä paikan päällä oli jo merkki. Eli kyllä sillä jo pääsi aika pitkälle. Tosin mä olin jo joitakin vuosia tässä ammatissa ollut Suomessakin, että kyllä mulla sen kaltaiset niin kuin peruskäsitys oli, että mitä on yleensä kirjoittaminen ja toimittaminen. Mikä oli ensimmäinen tai suurin kulttuurishokki, minkä koit näillä matkoillasi? Joo, ne tuli niin vaiheittain, koska, ja ne oli niin erilaisia, koska sitten tuossa jossain YK-aikoina, ehkä no ensimmäinen ihan selkeästi ja fyysisesti aistittava shokki oli se, että me tultiin silloin aikanaan vuonna 1979 tammikuisesta YK-koulutuskeskuksesta Niinisalosta, suoralla lennolla tuonne Siinaille silloiseen Ofiraan, joka on tämä nykyään, joka oli Israelin miehittämä silloin, nykyään se on Sharm el-Sheikh, eli tämä Egyptin kuuluisa sukellusalue. Ja kun me siinä koneesta se laskeuduttiin ja seisottiin suomalaisissa talvivarusteissa 25 asteen lämmössä noin tuntirivissä, niin tunsin, että olin tullut jonnekin muualle. Varmasti, varmasti. Ei olla enää Kansasissa, niin kuin vanhassa elokuvassa sanotaan. Ihmemaa os, kyllä. No siis olit alun perin siinä lähinnä kirjeenvaihtaja, sitten olit Kairossa, oli tämä komentokeskus, sitten sanoit ikään kuin, että liuuit sinne, niin periaatteessa maantieteellisestikin liuuit alaspäin, niin miten siitä, jos niin kuin lähtee tälleen potpurinomaisesti nopeasti käymään, niin miten lähit etenee siitä niin kuin tänne varsinaiseen Afrikkaan, niin kuin itse sanoit? No mä olin tämmöinen bumerangin liike, että kun mä palasin sieltä Kairosta, niin mä olin Suomessa kolmisen vuotta ja tein täältä käsin matkoja sitten Afrikkaan, mutta olin toimittajana täällä töissä. Ja mulla oli kolme vaihtoehtoa. Silloinhan oli juuri tämä Etelä-Afrikan apartheid-taistelu, eli kuumimmillaan. Ja mä mietin sitä, että menisikö sinne, mutta sitten mä ajattelin sen verran, olin jo siellä käynyt, että tiesin, että jos mä sinne menen, niin mä olen jatkuva kiristyksen kohde, että mä en saa näitä viisumia puoleksi vuodeksi, ja jos se on kiltisti, niin sitten sitä ei anneta. Sitten ollaankin tyhjempää. Toinen vaihtoehto oli Nairobi, jossa esimerkiksi Yle piti silloin kirjeenvaihtajansa. Mutta Nairobi oli maantieteellisesti keskellä Afrikkaa, mutta siellä ei sitten taas tapahtunut niin paljon, että piti jatkuvasti mennä koko ajan. Sitten vaihtoehdoksi tuli lopulta Harare, eli entinen Rhodesia, silloinen jo Zimbabwe, joka oli siinä ihan Etelä-Afrikan kyljessä ja oli sitten tämän apartheidin vastaisen kamppailun keskus siinä mustassa Afrikassa. Ja sieltä sitten pystyi aina silloin tällöin livahtamaan siitä rajan yli Etelä-Afrikkaankin. Et se oli se mun, sinne mä sitten päädyin ja pohjustin tätä hanketta sen verran, että kerroin siitä useammalle eri lehdelle, joille olin jo tehnyt töitä ja sellaisillekin, joille en. Ja sain sovittua heidän kanssaan, että okei. Tehdään sitten sieltä juttuja ja sinne menin ja en ole koskaan sitä katunut, että se oli ihan oikea paikka olla siellä. Joo, muistankin kerrot tuosta Hararista tuossa Zimbabwen Mugabe käsittelevässä jaksossa. Hei, sen verran utelen tässä vaiheessa, että oliko sulla sitten esimerkiksi vaimo tuolla aina mukana vai oliko se ihan yksin reissuudas, koska olet ollut kuitenkin todella pitkään naimisissa ja kerroit, että sulla on lapsia ja lapsen lapsiakin. Niin Kyllä. Ja mun vaimoni on ollut kaikilla näillä matkoilla mukana ja lapset sitä, molemmat tyttäret sitä mukaan myöskin, kun ovat maailmaan sitten ilmestyneet. Kyllähän on, vaimo oli mukana jo silloin tuolla Lähi-idässä jo näin YK-aikana ja sitten myöskin Kairossa aikanaan. Että yhdessä ollaan kuljettu hyvin, hyvin pitkä tie ja mä oon joskus sanonutkin, että ei ole välttämättä mun ansiota, että tämä on kestänyt näin hyvin tämä meidän liittomme. Että kyllä siinä on, mä olen vasta sitten pikkuhiljaa alkanut, mulla on alkanut niin kuin kirkastua, että miten vaikeaa se on voinut olla tälle toiselle osapuolelle kanssa.
Kyllä se heijastuu varmasti meidän lapsiinkin sitten pienenä, useinhan puhutaan tämmöistä kulttuurisokista, niin kuin tekin kysyitte, että mikä oli tämän kulttuurisokki mennessä, mutta useinhan se kulttuurisokki tulee palatessa. Suomeen palatessa. Niin, kyllä. Saattaa olla jopa isompikin, että kyllä mä ainakin omasta puolestani niin olen havainnut ja myöskin tuota vanhemmalle tyttärelle, joka siellä Zimbabwessa aloitti tuota koulunkäynninkin ja tuota, joka haikautui takaisin kovasti, että miksi pitää olla täällä tylsä Suomessa sitten. No jos mietit noista päivistä tähän päivään, niin millaisia muutoksia Afrikka on kokenut? Varmasti aika moninaisia ja sitä, niin kuin itsekin sanoit, ei pysty niin kuin yleistämään ja tässä monta tuntia niistä keskusteltaisiin, jos käytäisiin maakohtaisesti läpi, mutta voitko heittää niin kuin muutaman sellaisen niin kuin suurimman muutoksen, mitä siellä on tapahtunut? No yksi ihan selkeä muutos on tämä kansanvallan kasvu. Eli silloin kun mä menin sinne, en muista, tuliko se vuosi mainittu, se oli 87, johon mä sinne muutin, eli 33 vuotta sitten, niin siellä oli vain kaksi valtiota, joita saattoi kutsua niin kuin aidosti demokraattisiksi, jossa oli ihan oikea kansanvalta siinä määrin kuin Suomessakin se koettiin, eli Botswana ja Senegal. Ja sitten tuossa kylmän sodan päätyttyä, jolloin alkoi tämä vastakkainasettelu murtua, jolloin siihen asti ihan toiset Afrikan maat valitsi aina Neuvostoliiton ikään kuin tukiakseen ja toiset Yhdysvaltain, ja se oli mainiota aikaa erilaisille diktaattoreille. Koska he pystyivät pelaamaan niin kuin periaatteessa näiden. Aivan, joo, pystyi peluttamaan näitä keskenään ja sitten samalla pönkittää valtaansa. Mutta sitten yhtäkkiä tämä katosi niin kuin korttitalo. Et se oli oikeastaan aika järkyttävää niin kuin nähdä, että miten nopeasti tällaiset rakenteet, jotka on niin kuin tavallaan luotu näyttämään niin kuin ikuisilta, niin miten äkkiä ne sitten katoakaan. Berliinin muurista alkaa ja Neuvostoliitosta alkaa. Tämä sama kehitys heijastui sitten Afrikkaan, että siellä alkoi niin kuin kaatua näitä diktatuureja niin kuin korttitaloja. Ja ainahan se ei suinkaan mennyt mitenkään onnellisesti, vaan usein verisestikin, mutta sitten oli hyvin monessa maassa se tapahtuikin rauhanomaisesti. Ja tällä hetkellähän Afrikka on aika demokraattinen manner jo. Siellä on suurin osa valtioista noudattaa kuitenkin niitä samoja pelisääntöjä kuin mekin, eli valitsee vaaleilla niin kunnanvaltuuston kuin presidentin tai hallituksenkin. Meillähän nousee esiin usein just nämä kärjistyneet tapaukset, jossa pelataan filunkia ja on kaiken näköistä. Ja ne vahvistaa varmasti stereotypia siitä, että kaikki on vähän sekavaa ja sellaista. Niin kuin. Joo. Mutta löytyykö sieltä mantereelta vielä tällaisia tämän tapaisia itsevaltiaita kuin mitä tuossa Ylen ohjelmassa käytiin läpi, tällaisia kuin Bokassa tai Mobutu tai N'Gema? Joo, no esimerkiksi kun mainitsit juuri tämän päivän tasa-ajan Ginean N'Geman, niin hän on nyt tämmöinen yksi arkkityyppi tämmöisestä vanhanmallisesta diktaattorista, joka kuitenkin elää ja voi hyvin tänäkin päivänä. Mutta ne alkaa olla, eli hän päivän tasa-ajankin on pieni maa, joka oli aikaisemmin rutiköyhä eikä kiinnostanut ketään, mutta sen jälkeen sieltä löytyi valtava määrä öljyä ja se alkoikin yhtäkkiä kiinnostaa kaikkia. Kas kummaa loppui myöskin nämä erilaiset vaatimukset, että siellä pitäisi kunnioittaa ihmisoikeuksia ynnä muita paljon paremmin kuin tähän asti, koska nyt olikin tärkeää, että ollaan vallanpitäjän suosiossa. Näinhän se aina menee. Ja sitten on joitakin tämmöisiä ihan ikiaikaisia kuningaskuntia, että toi Lesotho tuolla Etelä-Afrikan keskellä on yksi tämmöinen tällainen paikka ja Swazimaa toinen. Nyt on pakko muuten sanoa, tuli mieleen yläasteella, kuinka ollakaan, niin piti valita joku Afrikan maa historian tunnilla tehdä siitä semmoinen pienimuotoinen esitelmä, ja mä en nyt muista, että miten se mulle putosi käsiin, mutta mulle tuli Swazimaa, ja tiesin tosiaan tämän MS-Vatin niin kuin nimeltä jo ennen tätä jaksoa, missä kävit läpi tuon Raimo Tyykiluodon, eli tuon ohjelmasarjan isännän kanssa, ja oli aika hurjaa meininkiä, se oli jotenkin hauska ajatella, että silloin kun mä luin siitä MS-Vatin kolmannesta, eli nyt puhutaan 2000-luvun puolivälistä, 2005 ehkä, niin periaatteessa silloin hän oli ikään kuin vasta noussut valtaan, tai ei ollut niin pitkään edes vielä ehtinyt olla.
Aivan, joo. Ja mä muistan, miten hän tuli sitten valtaan. Että hän nousi valtaan 86 ja mä kävin ensimmäisen kerran Svasimaassa 2 vuotta myöhemmin, 88. Silloin, ei kun 87 itse asiassa, siitä oli vain vuosi siitä hänen valtaan noustaan. Ja silloin oli niin kuin tämmöinen suuren toivon aika, että kun oli tämmöinen nuori, moderni. Englantilaisen koulun käynyt, joka tuli sieltä, että sitten kaikki muuttuisi, että nyt maa siirtyy nykyaikaan, mutta mitä vielä, taaksepäin vaan mentiin. Samanlainen valtion johtomalli siellä on. Mutta toisaalta, jos tästä ajattelee, niin onhan se aika vaikeaa tuommoisia perinteitä rikkoakin, että meppäs siinä nyt sanomaan, että faija oli ihan väärässä ja saman oli koko suku hamaan historiaan asti. Ja siinä varmaan voi sekin olla, että jos se yhtäkkiä romahtaisi, niin se voisi olla semmoinen turvaton tilanne monelle, että vaikka se onkin ollut kauheata aikaa, niin sitten on vielä suurempi jotenkin pelko sitten niin kuin jatkosta, tai että kuka tulee sitä siihen tilalle, niin kuin kerroit, että vaikka Mobutu ja Sekon tilalle tulleet, niin oli tällaisia pikku Mobutui, mutta että ei se välttämättä ollut yhtään sen parempaa se aika sitten niin kuin suoranaisesti heti hänen jälkeensä kuitenkaan. No ei, eikä oikeastaan välttämättä tänäänkään. Niin. Kongon demokraattinen tasavalta, niin se on vielä kova paikka tänä päivänäkin asukkaille ja aika arvaamaton myöskin. Ja näkehän sen siitä, mitä tapahtui esimerkiksi tuolla Lähi-idässä. Niin mitä esimerkiksi arabikevään, minkälaisia suuria toiveita siihen asetettiin, että arabimaiden demokratisoitumisesta, mutta kuinkas kävikään. Ja samoin nämä vallasta poistetut diktaattorit tyyliin, Libyan Gaddafi, joka nyt oli tietysti kaikilla mittapuilla henkilö, joka sietikin poistaa, mutta ei asiat Libyassa sen paremmin ole tänäkään päivänä. Tai sitten Irakissa Saddam Hussein ihan sama juttu, että Gaddafihan on tosi monisyinen tyyppi senkin takia, että hän oli yhtenäistämässä tätä Afrikkaa, eikö vaan. Ja sitten hänellä oli myös useampi poika, osa oli vähän kelpoja, osa vähän epäkelpoja. Yksi näistä pojista taisi olla tyyppi, joka maksoi aikanaan jolon panttivangit vapaaksi omasta pussistaan. Niin eli periaatteessa nekin oli vähän kuin tällaisia verirahoja, mitä maksettiin. Gaddafi taisi olla myös tämmöinen, että kun oli paljon öljyä Libyassa, niin hänellä oli myös paljon rahaa ja hän sitten osti monta niin kuin muuta diktaattoria puolelleen, että ne sitten katkaisi vaikka suhteet esimerkiksi Israeliin. Eli siinä oli vähän tällaista samanlaista ehkä asetelmaa, eikä ollut kuin Neuvostoliitossa ja USAssa silloin vastakkainasettelu puolien valitsemista. Kyllä, Gaddafi oli niin kuin hyvin monet itsevaltiot, niin äärimmäisen ristiriitainen luonne. Että mun mielestä se sopii aina niin kuin diktaattoriin. Hyvin harva diktaattori on semmoinen täysin yksivakainen, että siellä on juuri tämä koko tämä harmaan kaikki sävyt siellä mukana. Et joskus ajattelee, että hiukan toisella säädöillä tuosta miehestä olisi voinut tulla ihan kunnon kaveri, mutta ja sitten kun mies on juuri ollut hulluimmillaan, niin sieltä pilkahtaakin joku semmoinen käsittämätön järjen valo. Gaddafi oli tästä tyyppiesimerkki. Mä muistan kyllä, kun hänet näin ensimmäisen kerran, se oli Etiopiassa, Addis Abebassa 1983. Et siellä oli tämmöinen Afrikan valtionpäämiesten vuosikokous, ja Etiopia oli juuri tämän Afrikan maiden järjestön päämaja, siellä oli tämä sihteeristö, niin se, sinne pääsin Kairosta sitten tulemaan, ja muistan sen hetken, kun Gaddafi tämmöisessä oranssin värisessä, akkelsin värisessä pitkässä kaavussaan tuli valtavaa vauhtia autolla siihen, kun palatsin eteen, ja sieltä hyppäsi ensin tämä hänen kuuluisa naishenkivartija kaartinsa, joka ympäröi auton, ja sitten Gaddafi sipsutteli sieltä ihan puoli metriä maan yläpuolella olevan henkilön askelin ja nyökytteli juhlallisesti kaikille. Tuosta tulikin vähän mieleen, että olit näissä, oliko se OACD vai mikä tämä kokous oli periaatteessa nimeltään, niin näit siis useitakin diktaattoreja. Mun mielestä tuossa ohjelmasarjassa jossain jaksossa kerroit, että se oli vähän kuin tämmöinen ikään kuin missikisa, missä kaikki tulivat vähän niin kuin silleen näyttäytymään ja he niin kuin kuvattavaksi ja tällä tavalla, niin jos haluat vaikka name droppailla, niin ketä kaikki oot niin kuin nähnyt sitten ihan tolleen silmästä silmään fyysisesti? Mulla alkaa olla tämä niin sanottu miesmuisti, joka harvoin ulottuu niin kuin vuotta pitemmälle noin vaikeissa asioissa, mutta sen mä voin kertoa siitä tilanteesta, että mä näin varmasti niin kuin aivan lähietäisyydeltä jokseenkin jokaisen Afrikan valtion päämiehen, ja se johtui ihan mun omasta lapsellisuudesta ja
yksinkertaisuudesta. Nimittäin mä menin vaan siihen podiumille, siihen kun menin, mä ajattelin, että tuosta saa parempia kuvia kuin tuolta kaukaa. Varsinkin kun mulla oli huono pokkarikamera, niin mä menin siihen ja seisoin siinä ja ne tuli tosiaan niin kuin yksi kerrallaan sieltä lavalle, kuka nyökytellen, kuka tämmöistä johtajan sauvaa heiluttaen ynnä muita muuten. Ja mä sitten aina vaan lauoin muutaman kuvan siitä ja mä oletan, että tässä ainakin alkuun, koska se oli niin kaikkien sääntöjen vastainen teko, että hekään ei tienneet sitä, että tuolla täytyy olla joku erityislupa niin siihen. Ja niin ne sitten suunnilleen siitä meni, ja sitten tuli tämmöinen etiopialainen turvallisuusmies, joka sanoi hyvin kohti, ja sitten, että nyt olisi aika siirtyä. Kai nämä valokuvat on yhä tallessa. On, kyllä on tallessa. Se on semmoinen mustavalkokuvien pinkka tuolta, ja mä muistan, että mulle tuotti suurta tuskaa sitten sen jälkeen niin kuin todellakin selvittää, kuka kukin oli, koska ei silloin ollut mitään tämmöistä Googlen hakuversioita tai mitään muutakaan. Piti niin kuin tietosanakirjoista, jos ne oli edes ajantasalla nykyhistoriaan asti poimia sieltä ja katsella, että kuka, että vastaisiko tämä tuhruinen tietosanakirjakuva tätä lähes yhtä tuhruista valokuvaa. Tekikö joku olemassaolollaan suhun selkeästi tällaisen isomman vaikutuksen kukaan muu, esimerkiksi vaikka Gaddafi tai joku muu? Gaddafi kyllä jätti niin kuin selkeästi suurimman vaikutuksen, että se oli ihan selvä, mutta muistaakseni toinen jota mä katselin, jolla oli niin kuin semmoinen niin kuin tappajan ilme, oli tämä päivän tasa-henkinen Geman edeltäjä, tämä Teodoro Obiang. Joo. Se oli sitten. Ja sitten oli joitakin tällaisia, jotka tunnettiin Suomessakin hyvin, joita sitten niin uteliaisuudella tietysti katselin, niin kuin Tansanian Julius Nyerere ja Sambian Kenneth Kaunda, jotka oli niin kuin meillä tuttuja, koska he olivat näitä meidän kehitysyhteistyökohteiden pääkohteiden Tansania ja Sambian niin kuin johtajia, ja siinä mielessä kävivät kylässä täälläkin, ja heitä sitten seurattiin Suomessakin keskimääräisesti enemmän, niin olisi tietysti mielenkiintoista nähdä ihan lähietäisyydeltä. Ja sitten tietysti yksi, joka jäi mieleen, oli Kenian Joseph Arap Moi, tai Daniel Arap Moi, joka oli tämmöinen isokokoinen ja aika tämmöinen majesteetillinen hahmo. Hänellä oli myös tämmöinen päällikön sauva kädessä. Kuulostaa puolet Big Idi Aminia ja puolet Bokassaa. No joo, ehkä kuitenkin käytökseltään sitten astetta armollisempi. Okei. No mites nyt tulee taas sellainen iso kysymys, mihin tuskin löytyy mistään oikeaa vastausta, mutta kysytään sun mielipidettä, henkilökohtaista mielipidettä, että mistä sä luulet johtuu, että tällainenkin itsevaltias, joka aluksi tuntuu tosi fiksulta ja järkevältä ja tuntuu siltä, että sillä voisi olla oikeasti niin kuin hyvä tulevaisuus edessä ja se voisi viedä sitä valtioa eteenpäin hyvällä tavalla. Ja mistä se johtuu, että usein nämä myöskin sitten niin kuin luisuu sinne niin kuin mielipuoliseen ja tuollaiseen täysin typerään radikaaliin meininkiin? Mä luulen, että siinä on varmaan se tilanne ruokkii sitä, että mitä pitempään tämmöinen tilanne jatkuu. Sehän on epänormaali tilanne. Että sä olet niin kuin yksin vallassa ja saat yksin päättää kaikesta ja sulla on vain ympärillä sitten useimmiten, varsinkin kun mä sanoisin, että ihmisen mukavuuden halu kasvaa vuosi vuodelta, kun elämä etenee, niin ei jaksa enää kuunnella sellaisia neuvonantajia, jotka on ikäviä, jotka muistuttaa, että hei, nyt sä et oikeastaan sitten näitä asioita kunnolla hoidakaan, että mieluummin voitaisiin tehdä näin, vaikka siitä onkin enemmän vaivaa. Eli siinä kasvaa tämä tämmöinen niin kuin myötäilijöiden kerho ympärille. Sitten myöskin diktaattori erittäytyy sitten tästä ympäristöstä ja vallitsevasta todellisuudesta entistä enemmän. Alkaa jo uskoakin näihin omiin ajatuksiinsa, että kaikki onkin hyvin. Kun muistaa esimerkiksi jotain Nikolai Ceausescun niin tätä ilmettä, joka on niin kuin kuvattu siinä, kun kansanjoukko ei enää hurrannutkaan, vaan buuannut, niin siitähän näkyy se niin kuin täydellinen epäusko. Että kyllä, että hän oikeasti ajatteli, että häntä diggaillaan edelleen.
Niin, vaikka kaikki merkit oli jo kauan viitannut siihen, että se ei voi pitää paikkansa, että tyytymättömyys on niin kuin äärimmäisen. Taisi kertoa vähän samaa tuosta Muammar Gaddafista, että hän oikeasti oli yllättynyt siitä, kuinka paljon häntä vihattiin, ja senkin hän oli aikaisemmin jotenkin kääntänyt sellaiset, että hänen tilalle halutaan, kun hän on niin hyvä. Joo, kyllä. Tällaisia syytähän on äärimmäisen helppo keksiä, ja sitten sama oli myöskin Mugabe tässä entisessä asuinmaassa, niin Zimbabwe. Joo. Joka alkuun oli tota mies, jota ylistettiin niin kuin aivan ansaitusti siitä, että hän tota esti sen, että Zimbabwe ei silloin, kun se siirtyi valkoisten erittäin kovakätisesti ja raasti hallitsemasta yksinvallasta tämmöiseen mustaan valtaan, niin siellä ei tullutkaan tämmöistä kostoreaktiota. Eli Mugabe, joka itse oli ollut näiden valkoisten vankiloissa ja pahoinpidelty raasti ja muuta, niin pisti kaikelle tälle kostolle stopin ja sanoi, että nyt on vedetään viiva entisen yli, että ja jätti näitä samoja valkoisia sitten virkoihinsa ja kutsui esimerkiksi, mä muistan, kun hän hänen tai Rhodesian salaisen palvelun johtaja Ian Flower kertoi muistelmissaan siitä, miten hänet kutsuttiin sitten sinne Mugaben residenssiin tapaamaan, niin hän meni sinne niin kuin aika lailla housut tutisten, koska oli yrittänyt salamurhata Mugabea monta kertaa. Niin Mugabe tarjosi teetä ja kysyi, että voisitko jatkaa tässä virassa hänen palveluksessaan. Niin tämän tyyppiset eleet sitten teki Mugabesta melkein palvotun. Ja sitten kuitenkin alkoi muuttua. Hän sitten jossain määrin katkeroitui ilmeisesti, kun ei saanut sellaista samanlaista sädekehää sitten muualta kuin vaikka niin kuin, mitä esimerkiksi Etelä-Afrikan Mandela sai. Joo, ja sitten yksi tämmöinen iso kolaus, niin paradoksaaliset kuin se kuulostaakin, oli Mandelan vapautuminen. Kaikki kun huomio kiinnittyi yhtäkkiä Mandelaan, ja sitten Mugabe unohdettiin täysin. Ja hän koki sen varmaan äärimmäisen epäoikeudenmukaiseksi, mitä se tietyllä tavalla olikin, koska hän oli tehnyt sitä työtä tämän Etelä-Afrikan romuttamiseksi jo hyvinkin pitkään ja pohjustanut omalta osaltaan tätä muutosta siellä. Se katkeroitti häntä. Ja sitten toinen asia, mikä siihen vaikutti, ja tämä on sitten hyvin inhimillinen asia, on se, että hänen vaimonsa kuoli. Sally Mugabe alkoi näinä viimeisinä vuosina olla sitten tuossa 90-luvulla oikeastaan se ainoa henkilö, joka pystyi sille sanomaan Mugabe, että hei, nyt jotain rajaa. Heillä oli hyvin niin kuin tämmöinen tasaveroinen suhde, ja hän oli hyvin voimakas nainen. Ja kun Sally Mugabe sitten kuoli, niin paitsi että se oli henkilökohtaisesti valtava kolaus Mugabelle, niin sitten katosi niin kuin tämä viimeinenkin tolkku. Tuli tämmöinen, voisi sanoa, ei 50, vaan oliko se nyt 60 ja vähän ylikin villitys, jossa hän otti sitten tämmöisen nuoren sihteerinsä sitten uudeksi vaimokseen. Ja tämän sihteerin poliittinen tietämys sitten rajoittui enemmänkin sitten noihin Guccin laukkuihin ja muihin tämmöisiin ostosmatkoihin eri puolille Eurooppaa, niin ei ollut enää mitään pidäkkeitä. Ja se päättyikin tunnetuin seurauksin. Sivusit tuossa Mandelaa, tai itse asiassa minä sivusin, niin ootko nähnyt sitten esimerkiksi tällaisia toisenlaisia suurmiehiä Afrikassa, niin kuin esimerkiksi Mandela, Desmond Tutu, Kofi Annan? Kyllä siis Mandela ja Desmond Tutu on ihan sillä lailla lähietäisyydeltäkin. Mä muistan, että näin Mandelan tässä ensimmäisessä suuressa lehdistötilaisuudessa siihen Grote Schürissä kartanossa kaupungissa, kun hän oli vapautettu. Ja se oli kokous, jossa he sitten ilmoittivat, että nyt se on ohi, että nyt Etelä-Afrikka muuttuu. Et se oli niitä hetkiä, jolloin niin kuin tunsi, että nyt historian siivet jollain kuluneella tavalla tuossa havisee niskan takana. Ja se oli outo tilaisuus siinäkin mielessä, että se osoitti, että miten ihmeellinen tai outo ihmismieli sitten on. Et siellä oli paljon näitä ANC:n, Etelä-Afrikan vapautusliikkeen näitä kovia taistelijoita, ja sitten oli vieressä oli näitä BOSSin, eli Etelä-Afrikan turvallisuuspalvelun vähintään yhtä kovia valkoisia tappajia, jotka oli heitä yrittänyt jahdata ja nitistää vuosien kanssa, niin se tapa, jolla ne niin kuin hyvin uteliaasti veljeli keskenään, näki, että vuosikymmenten viholliset, niillä oli kauhean kiinnostus toisiaan kohtaan, niin siinä sitten jutustelija teki tuttavuutta. Mä en ole ehkä
varmaankaan koskaan niin kuin kokenut olevani niin suurmiehen seurassa kuin silloin Mandelan seurassa. Hänestä huokui jotain semmoista niin kuin käsittämätöntä arvokkuutta. Ja sellaista, mä en tiedä, miten mä sen kääntäisin. Integriteetti on se sana ehkä, mutta se ei taas oikein aukene. Se oli semmoinen arvokkuus ja lujuus ja niin kuin täydellinen tasapaino oman itsensä kanssa. Kaikkien näiden vuosien jälkeen, minkä jälkeen olisi ollut mahdollisuus niin kuin päästää tunteensa valloilleen. Eli selkään eikö valtiomiesmäisyys? Joo, kyllä. Valtiomiesmäisyys ja myöskin sitten semmoinen niin kuin syvä ihmisyys, joka niin kuin yhdistelmänä ei ole mikään hullumpi. Hänhän varmaan edustaa ikään kuin, niin kuin koko Afrikkaa siltä osin, että niin kuin on helppo niin kuin ajatella sellaisena symbolina, että joutunut kokemaan paljon vääryyttä ja nimenomaan valkoisten ylivaltaa ja sitten pääsee puhkeamaan kukkaan. Ja... Joo, kyllä. Ja sitten myöskin samalla realisti. Kyllähän noihin sisältyy sit paljon realismiakin heillä, jotka eivät sitten päädy sitten tälle diktaattoripolulle. Että täytyy myöskin ymmärtää, että joskus on vaan nieltävä katkeruutensa, että on sitten kaikkien kannalta kuitenkin parempi. Et sen, mitä nyt tässä on, niin kun, vähän on kuitenkin aika paljon kiertänyt just näitä nimenomaan sotia, kriisejä ja katastrofeja eri puolilla, niin siinä voisi kuvitella, että siinä kyynistyy ja kovettuu, mutta mä melkein sanoisin, että päinvastoin, että se on auttanut ymmärtämään, että miten ihmiset voi tuollaisissa vaikeissa tilanteissa sittenkin niin kun esittää jopa enemmän parhaita puolia kuin huonoja puolia. Eli se on se ehkä asia, joka pitää sitten monet maat kasassa vaikeinakin aikoina. Se tuo myöskin, ei pelkästään pahoja puolia, vaan myöskin kaikki parhaat puolet esille, mut nyt ehkä se kaikista raflaavin kysymys, eli nyt esimerkiksi jos miettii näitä tuossa Ylen ohjelmassa esille tuotuja diktaattoreja, niin onko niistä joku niinku pahamaineisuudessaan sellainen, että se nousee kaikkien muiden yläpuolelle? Jos ajatellaan ihan mainetta, niin kyllä sieltä varmaan sitten Keski-Afrikan Zambedel Mutassa ja sitten tietysti Daddy Idi Amin nousee varmasti niin kuin esille selkeästi niin kuin pahamaineisimpinä ja myöskin ehkä niin kuin oman kansansa kannalta vaikutuksien osalta myöskin. Että esimerkiksi jostain Kongon Mobutua tai Zairen Mobutua en pidä niin pahana kuin näitä ja niin kuin puhuttiin tuossa mukaan myöskin niin. Mutta nämä on aina sitten semmoisia niin kuin arvotuskysymyksiä, että mitä sitten hirveän vaikea, koska pahojahan on kaikki. Tuo niin kuin pahalta sanoi alkaa niin kuin laittaa niitä pahuusjärjestykseen. Kyllä, ja näistä ilmeisesti on myöskin vähän vaikea erottaa, että mitkä tarinat on tosiaan ja mitkä on niin kuin kansan keskuudessa saanut ihan uudenlaisia merkityksiä ja viety ihan uusiin sfääreihin. Se on totta, että esimerkiksi Mobutullahan oli tapa aktiivisesti ruokkia tämmöisiä sekä sankaria että kauhutarinoita itsestään, koska ne kasvatti hänen mainettaan ja sitten kuvaa hänestä tämmöisenä myyttisenä, melkein legendaarisena puolijumalana. Kyllä, ja Mobutu taisi olla muutenkin tällainen veijari, että hän ei ehkä halunnut niinkään liata omia käsiään, että mieluummin oli niin paljon rahaa, niin pystyi lahjoon mieluummin, niin ei tarvinnut tappaa niin paljon kuin taas ehkä Bokassa, tai sitten nimenomaan hän nauttii tästä, että sai niittää ihmisiä. Joo, se on jännä, miten nuo ihmisen luonteenpiirteet näissäkin veijareissa paljastuu sitten kuitenkin aika lailla. Mobutu oli, se tuntuu aika hullulta sanoa, että kiltti, siis siinä mielessä, että hän ei ollut, hän niin kuin kaihtoi niin kuin tahallista tappamista, että hän oli tosiaan mukavuuden halunnut, että kun oli paljon rahaa, niin helpompihan se on, eikä ollut niin tolkuttoman ahne, että siinä oli kuitenkin monta miljardia, joita itselle riitti, niin niitä saattoi sitten mieluummin sitten antaa vähän muille ja lahjoa pois tieltä, kun aina pitäisi tappaa niitä. Mulle tuli vähän yllätyksenä se, kun katsoin tätä CV:tä, kun jotenkin tämän Ylen ohjelmasarjan takia just ajattelin, että oot nimenomaan Afrikan ja myös Lähi-idän niin kuin kanssa ollut tekemissä
lähinnä pelkästään, mutta näin ei tosiaan ole, vaan oltu myös esimerkiksi vaikka Aasiassa, Thaimaassa, tsunamin aikaan, ja mikä mua kiinnostaa, niin Kambodžassa Pol Potin viimeisimpinä hetkinä, oliko näin? Joo, kyllä. Mä silloin 90-luvun alkupuolella, kun mä palasin Suomeen, niin mä kyllä aloin sitten kiertää jokseenkin kaikissa näissä tämmöisissä kohteissa, joissa eri puolen niin Aasiassa, Latinalaisessa Amerikassa kuin sitten muuallakin, missä oli jotain sellaista merkittävää, joka mun mielestä kannatti kertoa. Mä oon aina kiinnostanut nimenomaan tämmöiset unohdetut kriisit. Maailma on nykyään täynnä niin sanottuja low intensity conflict nimellä kutsuttuja tämmöisiä hitaita, kyteviä selkkauksia, jotka ei oikein ikinä etene, kun mikään osapuoli ei pysty niitä voittamaan eikä toisaalta myöskään häviä. Että nämä osapuolet on vähän niin kuin just nämä vertauskuvalliset uupuneet nyrkkeilijät kehässä, jotka vaan mätkii toisiinsa. Eikä ne enää kiinnosta ketään, vaikka itse asiassa niiden aiheuttama tämä tuska ja kärsimys voi olla jopa paljon suurempaa kuin jonkun lyhyen aseellisen sodan, niin kuin Kambodžassakin nyt kävi sitten loppujen lopuksi. Et mulle on niin kuin kirkastunut, että aika usein tämä tämmöinen tavallisten ihmisten niin kuin vaikein kamppailu alkaa vasta silloin, kun nämä itse taistelut päättyy. Et sodan aikanahan, sen on nähnyt, että ihminenhän vaan juoksee niin kuin jänis. Reagoidaan aina siihen uhkaan, joka on päällä, yrittää selviytyä, yrittää suojella itseä. Mutta sitten kun tämä varsinainen sota ohi, niin sitten pitääkin palata sinne oman kodin raunioille. Ja silloin se on oikeastaan eka hetki, jolloin on aika ja mahdollisuus pysähtyä ajattelemaan. Ja se on aika tosi lohduton hetki. Niin, että pitäisi lähteä uudestaan rakentamaan. Siinä on tajuta, että mitä oikeastaan tapahtunut. Ja sitten toinen, minkä mä oon huomannut, että monet ihmiset kokee sen niin kuin kauhean katkeraksi asiaksi myöskin se, että ketään ei kiinnosta enää. Että kansainvälinen media on häipynyt, ja kun kansainvälinen media on häipynyt, kun taistelut on loppunut, koko tämä kriisikin on tavallaan kadonnut mielistä. Ei sitä enää ole, kun sotahan jo loppu. Että ei kukaan kirjoita siitä. Mutta siitä ylösponnistelu, se voi kestää tosi kauan sukupolvenkin. Kyllä, kyllä. Ja esimerkiksi vaikka tulee mieleen noista, kun kerrot, niin vaikka esimerkiksi Rohingyan tilanne Myanmarissa, niin sehän on sellainen, joka aluksi kiinnosti, mutta se jatkuu siellä edelleen, ja niin kuin siihen ei hirveästi kyllä Euroopassa esimerkiksi enää riitä jaksa kukaan kiinnostua, kun on sitten paljon muita, vaikka lyhyempiä konflikteja, mihin on sitten helpompi uhrata sitä aikaa tai tällaista. Mutta hei, noista diktatuureista kysyisin vielä sellaista, että kun olet ollut jokaisessa maanosassa, niin jos miettii vaikka Aasian, Afrikan ja sitten Etelä-Afrikan diktatuureja, niin onko niissä jotain sellaisia, että jokaisessa maanosassa on sellainen niin tietynlaisessa linjassa, esimerkiksi vaikka että Etelä-Afrikassa on enemmän tällaisia Etelä-Amerikassa on tällaisia sotilasdiktatuureja, niin kuin vaikka Pinochet, Perón, sitten taas tällaisia niin kuin ikään kuin heimopäällikkötyylisiä on taas sitten Afrikassa vaikka Mobutu Bokassa, ja sitten taas Aasiassa taas tällaisia, okei, sielläkin on ollut sotilasdiktatuureja, mutta siis tällaisia muuten vaan ehkä enemmän tällaisia individualisteja, niin kuin vaikka Ferdinand Marcos. Joo, kyllä, siis jos haluaa jotain tämmöistä karkeata jaottelua tehdä, niin kyllä toi varmasti on ihan oikeanlainen tapa. Tietysti nämä kaikki sekoittuu ja menee päällekkäin, mutta just esimerkiksi Latinalaisessa Amerikassa, niin sehän on niin kuin näkynyt juuri tämmöisen sotilaskaappauksena nimenomaan koppalakki kultakaluna veijareina, jotka ei oikeasti tiedä, mitä tankilla tekisi, mutta kaduilla sitten ajellaan tai kansan päälle. Ja Aasiassa se on sitten enemmän tuommoista institutionaalista, että siellä on niin kuin paljon ollut tämmöisiä niin kuin tavallaan rakenteita, jotka on jo johtanut sellaiseen diktatuuria, jota on ollut helpompi sitten pitää yllä. Ja Afrikassa se on tietysti juuri tämä, että siinä näkyy just tämä vahvan miehen päällikön perinne. Kyllä näitä voi. En ole koskaan niin kuin lähtenyt tuolle linjalle niitä jaottelemaan, mutta jos jonkinlainen jaottelu pitäisi tehdä, niin toi olisi varmaan ihan hyvä. Onko sellaista paikkaa vielä, missä et ole päässyt käymään, mutta haluaisit käydä, tai missä nyt seuraavaksi haluaisit päästä vierailemaan? No onhan maailmassa aina paikkoja hirveästi, mutta se täytyy sanoa, että on myöskin paikkoja, jossa en ole käynyt jonne mä en enää haluakaan mennä. Eli en pelkästään sen takia, että pitäisi siellä käydä.
käydä, niin ei, se ei ole enää itse tarkoitus. Että ne paikat, joihin haluaisin tutustua vielä, niin ne on sitten jo ihan tuommoisia puhtaasti omasta mielenkiinnosta tyyliä Uusi-Seelanti, joka mua kiehtoo kovasti. Ja olisihan se kiva käydä tuolla Antarktiksellakin joskus. Onko jotain semmoista paikkaa sitten, että missä et nimenomaan halua sitten käydä enää uudestaan ikinä jostain syystä tai toisesta? Joo, no onhan niitä, mutta tässä kävi, että mä olin esimerkiksi vannonut pyhästi, että mä en tuu menemään enää koskaan Keski-Afrikan tasavaltaan, joka on mun mielestä ollut yksi maailman surkeimpia ja kurjimpia paikkoja. Mä kävin siellä 83, jolloin mä olin, selostamassa Chadin sotaa silloin, kun Gaddafi tuli sieltä Libyasta sinne kohti sitä pääkaupunkia ja mä ajattelin, että ikinä en tonne enää mene, mutta niin vaan kävi, että sitten neljä vuotta sitten tuli sellainen tilaisuus, jota tarjoutui, ja kävinkin siellä ja huomasin kyllä, että asiat ei ollut mun mielestä yhtään paremmin kuin silloin. Ja sanoin taas, että tänne en tule enää. Mutta nämä on nyt aina, älä ikinä sano ikinä, juttuja. Yksi paikka, jonne mä myöskin sanoin, että aikanaan, että mä en koskaan tule enää, halua enää palata, niin oli Somalia. Että mä olin vuonna 1992 siellä silloin, kun tämä sisällissota oli juuri päässyt niin kuin pahimpaan vaiheeseensa. Että siellä oli samaan aikaan valtava nälänhätä. Me oltiin kierrelty siellä joku tämmöinen, ajettu joku 300 kilometriä sieltä Mogadishusta tuon Baidoa, jota kutsuttiin silloin kuoleman kaupungista. Kierrettiin siellä tämmöisen amerikkalaisen sotakuvaajan James Nahtwin kanssa ja ne oli lohduttomia näkyjä. Ja aamulla sitten mä kiipesin ylhäällä semmoiselle kukkulalle, mä istahdin siellä semmoiselle kivelle ja katselin sieltä alas, missä näkyy koko tämä panoraama ja miten siellä notkossa haudattiin näitä kuolleita, että semmoisia valkoisia langanlaihoja, kangaspusseja, hitaasti ja rauhallisesti lapionvetoja ja yksi toisensa jälkeen sinne punaiseen maahan kuoppaan. Ja taustalla näkyy sitten tämä kaupunki, jossa ei ollut yhtään ainutta ehjää rakennusta. Ja sitten alkoi vähitellen tämä laukausten vaihto, ammunta, joka alkoi yleensä siinä aamutuimaan. Ja silloin mä ajattelin, että tämä on helvetti, että tämän päivänä ei enää voi tulla. Ja että tänne ei tee mieli tulla takaisin, mutta niin sitä sitten vaan tuli mentyä. Somaliahan taitaa olla just näistä tällainen paikka, mistä kerroit, että kun konflikti kestää niin pitkään, niin se ei sillä tavalla enää kiinnosta, niin just Somalian sisällissota, kun siellä on niin monta eri klaania ja loppua ei taida näkyä, vaikka aina jossain vaiheessa taitaa olla merkkejä, että se vähän helpottaisi, mutta sitten ei kuitenkaan. Joo, se on kyllä vaikea, ja mä oon yrittänyt niin kuin mennä esimerkiksi joidenkin Suomessa asuvien somaliasta, niin tavallaan pään sisään ajatella, että mitä siellä mahtaa miettiä ihminen, mutta voiko semmoista enää toivoakaan, ja myöskin he, jotka sitten siellä asuu, että kuinka monta kertaa tuommoinen usko saa niin kuin romuttua ennen kuin se niin kuin lopullisesti, vai onko se niin, että ihminen sitten kuitenkin aina niin kuin jonkin ajan kuluttua pulpahtaa niin kuin pintaan niin kuin ongan kohon ja alkaa sitten uudestaan toivoa, jos tämä sittenkin. Olet tosiaan tehnyt paljon näitä sotakirjeenvaihtajahommia tai tällaisia niin kuin tällaisissa konfliktialueissa, niin sinun on vähän vaikeampi, sä oot ehkä tuntemattomampi suomalaisille, kun esimerkiksi vastaavissa tilanteissa on ollut vaikka jotain Rauli Virtasta, niin onko tämä ollut sinulle niin kuin tämmöinen tietoinen valinta vai sitten oliko näin, että jossain vaiheessa ihan niin kuin oma turvallisuuskysymys? No joo, en mä ala sillä tavalla niin kuin verrata tai asettaa itseäni millekään mittatikulle siitä, että kenenkään kanssa, että olisinko mä ollut oikeutettu enempään julkisuuteen tai muuhun, mutta en mä ole sitä kyllä mitenkään hakenutkaan ja en mä sitä oikeastaan halunnutkaan. Mä yhdessä vaiheessa kiersin niin paljon juuri sellaisia paikkoja, jossa oli selvää, että jos tiedettäisiin, että mä olen siellä paikan päällä, niin se kasvattaa mun henkilökohtaista riskiä päästä takaisin ihan oleellisesti. Eli kyllä mä oon niin kuin pitänyt ihan niin kuin tietoisesti tätä hyvin, hyvin matalaa profiilia. Ja siinä oli Hannu Pesonen. Kyllä, oli aika mielenkiintoista settiä
Pesoselta, mitä kertoo matkoistaan, reissuistaan. Ja tällaiselle 12 diktaattoria-sarjan fanille erittäin hieno ja suuri kunnia päästä juttelemaan juuri Hannu Pesosen kanssa näistä asioista. Kyllä, ja just, että kuinka pitkään hän on niin kuin tehnyt ja ollut tuolla eri paikoissa ja niin kuin nähnyt noita asioita, siis että hän on ollut semmoinen oman elämänsä tintti. Tuntuu vähän sellaiselta, niin kuin joku tintti Afrikassa. Juuri näin. Niin, ja vielä sen verran, että jos tuossa vähän äänipätkiä ja muuta, niin siitä kaikista teknisistä ongelmista pyydämme suuresti anteeksi kuulijoilta ja toivotaan, että saadaan ne seuraavaa jaksoon mennessä kaikki selvitettyä, että... Menemme hakemaan tukiopetusta näihin kodinhoidollisiin asioihin. Ensi viikolla taas jotain ihan täysin uutta. Katsotaan, kuka saadaan silloin langan päähän. Kiitos kaikille kuulijoille. Kiitos.